Lapo, jyryllä potottopottomi. Lapo, tyylä potsäntö lapomi. I love you, friend, to love me, bo. Lapo, I love you, friend, to love me, you. I love you, dear boy, to love me, you. Mistä tunnet sä rakkauden? Onko oikea sulle hän? Anna rakkauden selvittää, kuka virsi jää. Mistä tunnet sä rakkauden? Onko oikea sulle hän? Anna rakkauden selvittää, kuka vieresi jää. On ystävä kultainen, hänen kanssa ja rakkauden. Rakkauden tulppaanit tai ruusut saa aina vaan. On lämmin tuo ystävyys, kun kissan pen koiran kans on rakkauden ystävä lämpösuudelma. Love me tender, love you, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, love me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you. On rakkauden tuon ystävä, on alle ystävä. Hän jakaa rakkauden hellyyden, on lasten tuo taika satu rakkauden. On satu rakkauden tuo lasten sydämen. On rakkauden polku tuo aina, on ystävämme mieli tuo meillä jokainen. On rakkauden tuo taika saturetkien, on alle luppaa korva, ystävä kultainen. Hän jakaa rakkauden tuo taikasuudelman, on lasten sydän tuo lämpörakkauden. On sydän ystävä tuo päiväretkien. On kultainen unikaveri tuo, nalle loppakorva tuo, hän seikkailee tuo lasten sydän tuokio. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta, on isänmaa. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta, on isänmaa. On lämmin veteraani sydän, on rakkautta. Rakkauden polku tuokion, on lämpö, raikka rakkauden. On lämmin sydän kultainen, on veteraanien ja lottien sydän rakkauden. On lämmin sydän tuo Suomineidon on. Kiitos veteraanien lasten lapsin laulun, on rakkauden laulun aenuu. Tämä taivas on sininen ja valkoinen, on rakkauden. Rakkautta Suomi neito tuo. Rakkauden sateenkaari, on rakkauden värit nuo, on veteraani sydän lämpöinen. Love me friend, I love you. Love me both. I love me friend, I love me you. Täksemmekö taar interpretive I love you? Nähdään kuullaan hoitokodessa, missä vaan, tai mitä tässä haaveena. Rakkaudesta sävele liekin. On veteraanien sydän aina, paaveliäkin. Love you, I love you. Kiitos mukana teille. Taksa mykkä täällä intervenska. Ja nähdään lasten tuokiossa vaan. Kutsu tulee, niin tulee heti svenkaamaan teidän lapsille. Ja tänne laivalla on tarkoitus mennä. Tää kuka vaan pyytää mua tuurauskeikkoa, niin lähden ilmiöli. Rakkauden liekin. Rakastaa mielenterveystyötä tehdä jokaiselle lämpöä ja rakkautta. Kiitos ja kunnia jokaiselle ystävälle. Tack så mycket. Rakkaudellekin. Laami.